Jep, jep, hyvää torstai-iltaa. Kello on jotain. Mitäs se muuten on? Se tulee justiin 8. Joo, mulla oli maanantaina tentti, mutta mä kävin sieltä ihan tarkoituksella hakemassa hylsyn. Että mä en niinku oikein taju. Muahan ei niinku oikeastaan pätkääkään tämä aihe kiinnostaisi, mutta se kuuluu vähän niinku eräänlaisen ammattitutkinnon, niin kuin, siinä on niin kuin kaksi osaa ja toinen osa on, tai itse asiassa on useampikin osa, mutta kaksi semmoista oleellista osaa, niin toinen on se, että pitää täydentää sitä niin kuin perustutkintoa, jos siellä ei ole ollut tiettyjä kursseja tai tietyn sisältöisiä kursseja, ja mullahan ei ole ollut, koska mä en ole ikinä finanssialalle halunnut päätyä. Päädyin silti kuitenkin, enkä silleen kadu. Mutta mä ihmettelen kyllä vähän sitä, että miksi ihmeessä, että niinku kuitenkin työelämässä toisin kuin yliopistolla, niin lähtökohta on jotenkin käytäntö, eikä niinkään tällaiset teoreettiset konstruktiot, joiden kosketuspinta todellisuuteen on loppujen lopuksi aika heikko. Töissä mun vieressä istuu niinku periaatteessa sijoitustoiminnan asiantuntijoita, ja mä niillekin marmatin tästä Capital Asset Pricing-mallista, ja hekin sanovat vaan suoraan, että sehän on niinku täyttä tuupaa, ettei sillä mitään tee käytännössä. Mut jostain syystä nyt semmoisen osaamista odotetaan. Kesäkuussa on uusinta tentti. Tässä kova kertaus ja käynnissä, että kuitenkin alle kuukausi aikaa opetella asiat siihen malliin, että pääsee läpi tentistä, ja muutahan tavoitetta mulla ei ole. Joo. Kyllä, kyllä. Ettei tässä nyt ihan niinku taas tule liikaa taukoa videointiin, niin mulla nyt ei mitään erityistä asiaa ole, mutta vois niinku, mä meinasin tehdä tosiaan niinku uuden version mun DVD-kokoelmasta, mutta en tosiaan taida tehdä, että tässä olisi niin valtava homma. Ehkä niin kuin jotain täsmäiskuja kokoelman osiin, paitsi elokuva, peli, niin myös levykokoelmankin osin voisin joskus tehdä niiden toivottujen kirjallisuuskatsausten lisäksi. Oli hapan mielen kanssa puhetta mun ylioppilaslaikista, että miksi mä käytä sitä koskaan. Olen kaivannut sen jopa esiin, ehkä tätä ensi vappuna voi pitää, ja muistin väärin. Mä olin ihan varma, että mulla ei tuommoista lyyraa olisi, mutta on se siinä. Tätä ei ole kyllä kertaakaan pidetty ylioppilasjuhlien jälkeen päässä, ja siitä alkaa olemaan mitä, 13 vuotta. Joo, tässä pian on 31-vuotispäivät, ja kai mä olin 18. Vai täytinköhän mä just 19, kun tuli ylioppilaaksi hetkinen. Varmaan muuten joo, 2001 kesällä tuli joo. Viimeaikaisia ostoksia. Breaking Bad. Aivan loistava sarja. Mä oon itse asiassa Netflixistä tän kattonut kaikki neljä kautta, mutta Netflixissä ei enempää oo. Mut mä halusin tän DVD:lläkin, koska tää on pirun kova sarja, jota niinku voi suositella kaikille hyvistä sarjoista pitäville. Vitoskautta odotellessa. Jenkeissähän on puolet vitoskaudesta kai tullut, ja toinen puoli alkaa tässä pian. Netflixissä voi kestää hetken ennen kuin tulee, mutta hyvässä lykyssä DVD ilmaantuu kauppoihin lähiaikoina. Samaten ostin Star Trek Original Seriesin kolmoskauden. Jos se mahtuisi tohon, niin mulla alkaisi pikkuhiljaa olemaan Star Trek-kokoelma täydellinen. Multa puuttuu se Abramsin roskaleffa muutaman kesän takainen. Nuoriso Raina, ja nythän ihan näinä päivinä ulkomailla on saattanut jo tullakin ulos se uusi Star Trek Into Darkness.
luultavasti on joku Wrath of Khan -apinointi. Modernisoitu. Onkohan mä ostanut jotain muuta? No, Marry with Children, joku ihme kokoelma. Kokoelma. Levy, mulla itse asiassa volume 2 täällä. Volume 2 täällä jossain. Tuolla näyttää se oleva. Otetaan sen tähän esiin. Tää oli silloin, kun mä olin ihan pikkulapsi. Niin musta tää oli hirveän hauska sarja. Itse asiassa on edelleen ihan hauska nyt, kun muutaman jakson katoin TV:stä muun muassa tuon vessanpönttöjakso, niin se tuli varmaan pari viikkoa sitten televisiosta, ja se oli itse asiassa. No, se nauratti. Tähän jaksoja tästä toisessa. On. En tuota ainakaan tunnista nimen perusteella mitään. Ehkä mulla on muutenkin ne viimeisemmät tuotantokaudet tutumpia. Niin kuin silloin kuitenkin niin kuin ala-asteikäisenä tuli niitä, ja silloin kun mä olin pikkulapsi, niin vaikka katsoin niin paljon, en muista. Kyllä, samaten tuli hankittua jossain vaiheessa, itse täällä on vähän pimeä, Jurassic Park Ultimate Trilogy. Ensimmäinen Jurassic Parkhan on kova elokuva. Se tulee kai 3D-versiona tässä taas. Mutta tuo Lost World, mä muistan, että sen mä kävin kattoos Vaasassa elokuvateatterissa. Mikähän katu se oli, se ei ollut mun mielestä se Gloria, joka on siinä Anttilassa, vaan se oli joku toinen, joka oli jonkun kadun varressa. Ei se nyt pitkä katu kuitenkaan, mutta se katu, joka mun mielestä johti torille. Okei, no ei sillä väliä. Lost Worldin kuitenkin kävin kattoos ja petyin pahasti, ja tuota kolmosta mä en oo edes nähnyt. Tuo mielestä joku kehuu sitä. Olisiko täällä muita? Ismo Sajakorpi, painajainen ja merkitty. Tuon merkityn mä oon nähnyt elokuvateatterissa, ja kyseisen näytöksen tuli paikalle jopa Satu Silvo itse. Ja joku toinen. Ei kuitenkaan tuo Melasniemi. Joo. Oora, että olisikohan tää tämmöisenä lyhyenä 7,5 minuutin pätkänä täältä hikikomerosta tähän. Huomenna perjantai, mulla on taas asiakaskäynti. Onneksi tällä pääkaupunkiseudulla pääsen sitten aikaisin kuitenkin kotiin. Mulla on jopa jonkinlaiset nettitreffit taas. Hassua. Ja toiset tänä vuonna, vau. Oora, että näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.